Tervehdys arvoisat katsojat. Valitettavasti huominen aamulive joutu peruuttaa. Tuli vähän muuta menoa nyt, niin ei pysty tekemään, mutta eipä siinä nyt mitään isoa sanomaa olisi ollut kuitenkaan, että eikö se nyt ole ihan sama, mutta mä nyt ilmoitin vaan, kun mä kerkesin tekemään siitä tuon ilmoituksen ja sitten tulikin tässä tietoa, että on huomenna vähän muita suunnitelmia, niin torstaina ei ole nyt sitä luvattua aamulivea, mutta tämmöistä elämä on väli, tämmöistä suunnitelmat muuttuu. Mutta hei, kivaa keskiviikkoilla jatkoa ja varsinkin mukavaa huomista aamua. Ja sehän voi olla jopa hyvä, kun ei huonotasoista aamulähetystä ole, vai mitä Taimelissa olet mieltä. Mutta joo, ei tässä tämän kummempaa.